Asetu mukavaan asentoon. Voit istua tai maata, kumpi vain on sinulle mukavampi. Anna silmiesi sulkeutua, jos se tuntuu hyvältä. Tämän meditaation aikana ei ole mitään, mitä sinun täytyisi saavuttaa. Ei mitään, mitä pitäisi korjata. Tämä hetki on vain sinua ja rentoutumistasi varten. Tuo huomiosi hengitykseen. Huomaa ilma, kun se virtaa sisään ja kun se virtaa ulos. Hengitä sinulle sopivalla tavalla. Tunne vain, miten hengitys kulkee juuri tässä hetkessä. Vie nyt huomiosi kehoosi, jalkapohjiin, pohkeisiin, lantioon, vatsalle, rintakehään, leukaan ja otsaan. Kysy itseltäsi lempeästi, miltä kehossani tuntuu juuri nyt, tällä hetkellä. Voit vain kuunnella, mitä kehosi vastaa. Kuvittele nyt mennyttä vuotta kokonaisuudessaan. Ikään kuin katsot taaksesi kuluneeseen vuoteen. Anna mieleesi nousta muutama hetki, jotka tuntuu jollain tavalla merkityksellisiltä ja tärkeiltä. Nämä hetket eivät välttämättä olleet helppoja tai kauniita, mutta ne olivat todellisia ja sinulle merkityksellisiä. Kysy nyt itseltäsi, missä hetkissä olin eniten minä, aidosti minä. Milloin kehoni sanoi, tässä on jotakin tärkeää ja totta minulle. Missä hetkissä tai tilanteissa olin aidosti elossa? Huomaa nyt, mitä kehossasi tapahtuu, kun muistelet näitä hetkiä menneeltä vuodelta. Ehkä tunnet lämpöä, laajenemista kehossasi tai liikettä, ehkä herkkyyttä. Kaikki on sallittua. Tuo sitten huomio asioihin,
joista olet itsestäsi ylpeä. Ja erityisesti sellaisiin, joita muut eivät ehkä nähneet. Hetket, joissa valitsit itsesi ja oman hyvinvointisi, vaikka se oli vaikeaa tai se tuntui ehkä pelottavalta. Kysy itseltäsi, missä kohtaa kuuntelin itseäni enemmän kuin odotuksia. Milloin sanoin ei? Lähdin tilanteesta, pysähdyin tai muutin suuntaa. Mitä opin itsestäni tänä vuonna? Huomaa kehossasi ylpeyden tunne. Se voi tuntua ryhdissä, rauhallisuudessa, hiljaisessa vahvuudessa. Anna itsesi tuntea se, ilman vähättelyä. Kuvittele nyt, että edessäsi on kynnys. Vanha vuosi jää taaksepäin ja uusi vuosi odottaa edessäsi. Ennen kuin astut eteenpäin, kysy itseltäsi, mitä en halua kantaa mukanani seuraavaan vuoteen. Mitä rooleja, tapoja tai uskomuksia on aika laskea pois? Missä asioissa tai kenen kanssa olen sopeutunut liikaa ja unohtanut itseni tai omat tarpeeni? Kuvittele jättäväsi nämä asiat maahan. Voit laskea ne pois. Kaiken sen taakan. Olet toiminut niin kuin olet parhaaksi nähnyt. Nämä toimintamallit ovat palvelleet aikansa, mutta niistä voi päästää irti, kun ne eivät enää palvele sinua. Huomaa, miltä kehossasi tuntuu, kun lasket nämä asiat pois ja lasket ne maahan, kun taakkasi kevenee. Astut nyt uuteen vuoteen. Et tiedä vielä yksityiskohtia, miten asiat tulevat menemään, ja se on täysin ok. Tässä vaiheessa ei tarvitse vielä miettiä miten. Voit vain keskittyä siihen, miltä tuntuu. Kysy itseltäsi, mitkä asiat tuottavat minulle iloa? Missä tilanteissa nauran ja voin olla aidosti oma itseni?
Milloin ja kenen seurassa unohdan ajan ja olen täysin läsnä. Huomaa, missä kohtaa kehossa ilo tuntuu. Ehkä rintakehässä, vatsassa, kasvoissa tai haluna liikkua jollakin tavalla. Anna tämän tunteen laajentua hetkisen ajan. Kuvittele nyt kalenterisi tulevana vuonna. Kysy itseltäsi rehellisesti, mille asioille haluan varata aikaa jo etukäteen, jotta ne eivät jää muiden tarpeiden alle. Mitä asioita en enää halua jättää, jos ehdin kohtaan? Miten varmistan, että näille tärkeille asioille jää arjessa aikaa? Missä kohtaa olen tottunut sanomaan kyllä, vaikka kehoni sanoo ei? Kuvittele kalenteri, jossa on tilaa hengittää, tilaa olla spontaani, tilaa palautua, tilaa innostua. Huomaa, miltä se tuntuu kehossasi. Kysy nyt itseltäsi, mitä haluan tuntea kehossani ensi vuonna? Ehkä rauhaa, ehkä vapautta, ehkä leikkisyyttä, ehkä enemmän turvaa. Tunnustele kehosi viestejä. Älä valitse vastausta mielestä käsin. Kuvittele herääväsi tavalliseen päivään tässä kehollisessa olotilassa. Miten liikut? Miten hengität? Miten suhtaudut itseesi? Kuvittele nyt ihmiset ympärillesi tulevana vuonna. Kysy itseltäsi, keiden seurassa minun ei tarvitse selittää itseäni? Millaisessa seurassa tai kenen kanssa kehoni rentoutuu? Millaiset ihmiset ruokkivat aitouttani ja luovuuttani, eivätkä vaadi minua pienentämään itseäni?
Ja erityisen tärkeä kysymys. Missä ihmissuhteissa minun ei tarvitse olla enemmän tai vähemmän tai toisenlainen kuin oikeasti olen? Huomaa, millainen tunne kehossa kertoo turvallisesta yhteydestä. Kysy lopuksi vielä itseltäsi, mikä yksi tunne, sana tai mielikuva tiivistää sen, mitä haluan lisää elämääni tulevana vuonna. Se voi olla sana tai väri tai liike tai vaikka symboli. Anna sen vain nousta. Vie nyt vielä toinen käsi sydämellesi tai vatsallesi. Hengitä tämä hetki ja koe tämä tunne. Voit luottaa tähän tunteeseen. Kehosi on viisas. Ala nyt vähitellen liikutella kehoa, sormia ja varpaita. Ja voit avata silmät, kun se tuntuu oikealta. Toivon sinulle vuoteesi paljon onnea, iloa, nautintoa, vaurautta ja kaikkea hyvää. Sinä olet sen ansainnut.